hämmästynyt oon ja aina uudestaan. Sen kasvoilta mä lukeessaan. Ei tästä kierteestä päästy oo mihinkään. Nyt jo luojaakin jostain syytetään. Tähän ympäristöön sidottu oon. Tiukasti ajan huoneistoon. Ajan kasvot kun vääntyy virneeseen. Tuskin tiedän enää mihin meen. Maailma etsii itseään. Vano silmät väsyneet etsimään. Ja vielä huomaat sen vanheneet. Aika muuttuu. Maailma etsii itseään, maailma etsii Jumalaa. En syytä ketään, voi en enää. En kysy mitään, ei vastaa mikään. Syytänkö on niihin syytöksiin, nyt kun maailma etsii syyllistään. Mulle kerrottiin, kuinka loukattiin. Sua häpäistiin ja unohdettiin. Ei siitä kierteestä päästy oo vieläkään. Ei maailma tunne vapahtajaa. Maailma etsii itseään. Vaan on silmät väsyneet etsimään. Ja nyt katsot ihmiseen. Siihen kovaan kylmään kiveen. Maailma etsii itseään, maailma etsii Jumalaa. Maailma etsii itseään, vaan on silmät väsyneet etsimään. Maailma etsii itseään, maailma etsii vapahtajaa. Huomattako, mikä valtava kaipaus mun sydämessä on ollut 18-vuotiaana. Ja kun me mietitään nyt tätä aikaa, mitä me eletään, niin kuinka tämä osuu ihan täydellisesti 43 vuoden takaa. Sopii tähän aikaa, mitä me eletään. Sopii tähän sodan pelkoon, sopii tähän ihmisten hätään, mielenterveysongelmiin, perheiden ongelmiin, lasten ja nuorten ongelmiin, koulukiusaamiseen, kouluampumisiin. Tämä tuo semmoisen niin Jumalan sydämen tuskan, tämä laulu. Ja mä en tiennyt 18-vuotiaana, miksi mä tein tämmöisen laulun. Mutta nyt 43 vuoden jälkeen mä näen sen Jumalan hengen kaipauksen tulla mun elämään. Ottaa se mun sydämeni, joka oli menossa ihan oikeaan suuntaan sen kipunsa kanssa. Mutta mulla ei ollut vastauksia. Mä en tiennyt, että se risti on se vastaus munkin elämään. Kunnes sitten hän mut otti kiinni silloin 20-vuotiaana ja alkoi tekemään semmoista työtä, minkä hedelmät me nähdään tänä päivänä.